Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla aion unboxata uuden aseen, jonka olen juuri hankkinut. Ase on Wolverine MTV, joka tunnetaan yhtenä parhaimpana HP-aseena suoraan laatikosta. Tässä näemme koko laatikon sisällön. Aloitetaan rungosta. Runko on CNC-koneistettu alumiinia. Runko on jämäkkä ja todella laadukas. Rungon sisältä löytyy liipaisinkoneisto ja johtoakulle, jotta se toimii. Sitten seuraavaan asiaan. Laatikosta löytyy keräilykolikko, joka tulee aseen mukana. Ja mennään sitten lippaaseen. Lipas on PT ja CPN, MTV Edition. PTS-lippaat ovat olleet todella hyviä ja laadukkaita. Normaalin PTS-lippaaseen tämä eroaa siten, että tässä on tyhjän lippaan ilmaisin. Mennään sitten ylärunkoon. Tässä on päivitetty hoppikammio Gen 2 pillettiin nähden. Myös hylsyportti löytyy tästä nykyään. Myös koneiston väri on vaihtunut jonkin verran. Myös latauskahva on tällä hetkellä ruuvilla kiinni. Se on lisätty tähän, sillä aiemmista versioista tuo osa tuppasi lähteä irti helposti. Laitetaan sitten koko ase kasaan, jotta näemme kokonaisuuden. Pojoitetaan letku sitten pistoolikahvan kautta ulos. Ja tässä näemme aseen kokonaisuudessaan, miltä se näyttää valmiina. Paketista myös löytyy adapteri pistoolikahvaan, josta letkun saa laittaa läpi. Wolverinen tapaisesti kaikista heidän aseistaan löytyy mukana ohjekirja, varaorengassetti ja pätsi. Paketista myös löytyy toisenlainen muslebreikki, joka on hienompi kuin tuo oranssin värinen härpäke. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään ensi kerralla.